Se on Joakim Zeniukselta, morjesta. Tänään mä näytän, miten sä rakennat AI-agentin, joka oikeasti tekee jotain. Eli semmoinen perus FAQ-potti, mikä vastailee pelkästään ohjaarikkeiden perusteella, on tosi kevytkin laittaa pystyyn, mutta sitten jos sä haluat, että se AI-agentti oikeasti hoitaa asioita sillä taustalta, kysyy tietoja lomakkeella, kytkeytyy taustajärjestelmiin, hakee eri vastauksia sitä mukaan, mitä polkuja asiakas vastaa, niin se vaatii jo vähän enemmän. Eli katsotaan ensin, miltä se näyttää asiakkaan silmiin, ja sitten kurkataan sinne konepelin alle, että miltä siellä näyttää. Eli tässä on meidän Zeniuksen Demostore, meidän oma pieni verkkokauppa. Ja mä avaan täältä oikealta alanrukasta chatin, jossa meillä heti botti toivottaa tervetulleeksi. Eli mä kirjoitan heti alkuun, että mä haluan palauttaa tuotteen, ja mä en valitse mistään valikosta mitään, eli mä vaan kerron, mitä mä haluan. Ja tässä tapahtuu ensimmäinen juttu. Botti tunnistaa, että on palautus. Se tietää, että palautusta ei voi hoitaa ennen kuin tiedetään, kuka mä oon ja mikä tilaus on kyseessä. Eli se kysyy molemmat kerrallaan. Yksi kysymys per viesti. Ja tilausnumero yksilöi sen tilauksen ja sitten sähköposti varmistaa, että se on mun tilaus. Ja nyt se kävi hakemassa tilauksen meidän tilauksenhallintajärjestelmästä, ja tämä ei ole mitään, mitä tälle botille olisi etukäteen kerrottu, vaan tämä tulee rajapinnan takaa just nyt, eli mitä se kertookaan, paljon tilaus maksaa, milloin se on toimitettu ja mihin asti mulla on aikaa sitä toimittaa. Ja tästä mä tykkään eniten, eli tilauksella on 3 riviä ja 2 niistä on sama teepaita, mutta eri värisenä, ja jos mä olisin tälle botille vaan sanonut, että mä haluan palauttaa sen teepaidan, niin se ei varmaan ei osaisi tietää, että kumman teepaidan. Ja nyt mä näen ja mä voin klikata. Ja nyt botti tietää tuotekoodia myöten, mistä puhutaan, ilman että mä oon kirjoittanut mitään tähän. Ja sen jälkeen se kysyy multa syyn. Voidaan tästä valita. Sanotaan, että on väärä koko. Ja tässä tapauksessa AI-agentti hoitaa sen itse. Se antaa mulle tästä pian palautusohjeet ja homma on sillä selvä. Nämä ohjeet on nyt hieman köyhät, mutta tässä voisi olla myös vaikka palautuslinkki, osoite tai mitä ikinä halutaan, mutta pointti on se, että asiakas saa asiansa hoidettua eikä ihmisen tarvitse koskea tähän. Ja nyt katsotaan, kun mä menen toista polkua. Nyt tehdään sama uudestaan, mutta vaihdetaan toinen syy, eli viallinen tai vaurioitunut. Ja nyt nähdään, että tämä AI-agentti ei edes yritä ratkaista tätä. Se ei lupaa hyvitystä, se ei lupaa vaihtoa, ei lupaa mitään, koska viallisesta tuotteesta pitää nähdä ensin kuva ja jonkun pitää päättää, että mitä tehdään. Ja se on meidän sääntö, ei niin kuin tämän botin mikään arvaus. Ja se kertoo, että ihminen katsoo asian ja siirtää keskustelun eteenpäin. Ja mun mielestä tämä on nimenomaan se kohta, jossa se AI-agentti ansaitsee sen luottamuksen, ei siinä, että se olisi vastata kaikkeen, vaan siinä, että se on rehellinen ja tietää, milloin se pitäisi olla vastaamatta. Mutta nyt siirrytään asiakaspalvelun näkymään ja avataan sieltä tiketti. Tässä ollaan Agent Workspaceissa asiakaspalvelun näkymässä ja tuolta ylhäältä voidaan hyväksyä tiketti. Ja tästä kun katsotaan näitä tekstikenttiä, niin nähdään, että sinne on ilmestynyt tilausnumero, palautettava tuote, palautuksen syy. Ja nämä on just ne, mitä mä oon klikannut sitä karusellista. Kukaan ei ole näitä tähän kirjoittanut ja ne täytyy sen mukaan, mitä se keskustelu eteni. Eli asiakaspalvelija avaa tämän tiketin ja tietää heti, mikä juttu on ja mikä ongelma, mikä tilaus. Ja juju nimenomaan, että se loppukäyttäjälle, tämä oli todella helppoa. Oli 4 viestiä ja pari klikkausta ja ei näyttänyt mitenkään erikoiselta. Ja se on just sen takia, minkä takia se toimi. Kun taas sitten samaan aikaan asiakaspalvelijalla sai paljon enemmän tietoa, kun se olisi ehtinyt kysyä. Ja nyt katsotaan, mistä tämä yksinkertaisuus on tehty ja hypätään konepellin alle. Eli navigoidaan tuonne vasemmalle ylös valikkoon. Sieltä klikataan AI-agentsi auki ja päästään AI-agentti välilehteen. Sieltä klikataan meidän haluama botti auki ja päästään use case välilehteen. Ja kaikki lähtee nimenomaan näistä use caseista. Eli lyhykäisyydessään use case on yksi asia, minkä se AI-agentti osaa hoitaa. Eli meillä tässä löytyy tuotteen palautus. Ja tuossa listassa on myös esimerkiksi se Welcome Reply-aloitusviesti, jonka sitten näki siinä chatin avatessa. Ja use case voi rakentaa 2 eri tavalla. Eli dialogi on tarkka. Sä rakennat sen palikka palikalta.
tähän tulee tämä viesti, tästä napista mene tänne, jne. Ja se ajaketti sanoo täsmälleen se, mitä sä oot kirjoittanut, ei sanaakaan mitään muuta. Ja proseduuri taas on sitten vähän semmoinen löyhempi kuvaus. Sä kerrot omin sanoin, että mitä sä haluat, että siinä prosessissa tapahtuu, ja sitten se ajaketti hoitaa sen keskustelun sen pohjalta. Ja tämä mun äskeinenkin homma on tehnyt proseduurina, jonka sitten sisään on upotettu dialogeja. Eli vapaamuotoinen keskustelu, mutta sitten silloin ne tietyt palikat, lomakkeet ja karuselli, niin ne on sitten dialogeja. Mennään tänne oikealle, klikataan sitä proseduuri auki, jonka jälkeen me nähdään, että tämä on ihan suomen kielellä kirjoitettu tänne. Eli mä oon alkuun kuvannut sen, että mitä mä haluan, että tapahtuu. Ja se alkaa siitä, että asiakas haluaa palauttaa tuotteen. Se pyytää tilausnumeron ja sitten sähköpostin ajamalla ton lomakkeen. Ja sitten se näyttää tilauksen tuotteet myöskin. Sitten se kysyy syyn ja sitten jos tuote on viallinen, niin ei lupaa hyvitystä. Ja mä en ole kirjoittanut tähän itse yhtäkään ehtolauseketta tai en ole napsutellut mitään. Mä oon kirjoittanut tämän tähän vasemmalle nimenomaan just silleen, että miten mä kertoisin tämän, jos mä kouluttaisin uutta asiakaspalvelijaa. Tämä nyt on tässä mun tapauksessa aika yksinkertainen, että oikeassa käytössä tämä saattaisi olla hieman enemmän ehtoja ja pidempi prosessi ja monimutkaisemmin, mutta se pysyy tässä tosi luettavassa muodossa ja se on nimenomaan se pointti. Ja Zendesk on tosi vahvasti menossa tähän suuntaan, eli syy on myöskin ihan niin kuin käytännöllinen, että näitä proseduureja on paljon nopeampi tehdä ja sitten kestää paljon paremmin sitä, mitä ne asiakkaat tekee oikeasti. Eli jos sä pyydät dialogissa 6-numeroista tilausnumeroa ja sitten asiakas antaakin 5-numeroisen, niin sitten täytyy rakentaa siihen oma polku, tai sitten jos se kysyy, että mistä se numero löytää, niin sitten siihenkin myös oma polku. Eli proseduuri hoitaa sen, koska sitten se ymmärtää, että mitä sä oot yrittänyt sanoa. Ja sitten tästä me löydetään nämä upotetut dialogit. Ne on olemassa sen takia, että on pari asiaa, joita proseduuri ei osaa itse tehdä, eli lomakkeet ja karusellit. Ne tehdään dialogina ja sen jälkeen niitä kutsutaan sitten tässä proseduurin sisällä. Eli näin kaikki, mitä botti päättää on tässä tekstissä, ja dialogit on vaan sitä, mitä sillä tekstillä ei voi tehdä. Ja katsotaan yksi näistä upotetuista dialogeista lävitte. Klikataan tosta ja päästään template-sivulle, josta me voidaan sitten avata se vastaus tosta. Ja tässä meillä aukeaa dialogi. Eli tämä alkaa suoraan API-integraatiolla meidän Genius Store tilaustenhallintajärjestelmään ja sieltä tulee tilauksen tiedot. Ja sitten nämä viestit täyttyy tähän täysin dynaamisesti, eli tilausnumero, hinta, toimituspäivä, sun muut. Sen jälkeen meillä tulee tänne kortti, yksi kortti, eli se toistuu tasan niin monta kertaa, kun tilauksella on rivejä, eli mä oon rakentanut yhden kortin, en 3 korttia, ja sen yhden kortin päälle se data rakentaa sitten ne loput kortit. Ja tässä napissa on se juttu, joka teki sinne tikettinäkymään ne täyttyvät tiedot, eli kun asiakas painaa palautta tätä, niin sitten nämä tässä alla olevat actionit tallentaa sen tilausnumeron ja tuotekoodi, ja sitten ne siirtyy tikettikenttiin siinä vaiheessa, kun keskustelu menee ihmiselle. Ja ne 2 muuta dialogia, jotka tuossa proseduurissa oli sisällä, siinä on käytännössä yksi laatikko, jonka ainoa tehtävä on näyttää se lomake, ei mitään muuta. Sen jälkeen voidaan siirtyä sinne, mistä se data tulee, eli mennään tonne vasemmalle, sieltä Actions ja API Integrations, jonka jälkeen mä valitsen täältä mun API-integraatio, jota mä tässä käytän. Eli sä annat tälle integraatiolle nimen ja kuvauksen. Sen jälkeen me voidaan mennä tänne Productioniin, Environmentseihin, josta sitten sä kerrot, että halutaanko me hakea tietoa vai viedä tietoa vai muuta. Sen jälkeen sä annat sille osoitteen, mistä sitä tietoa haetaan, ja sitten jos se rajapinta vaatii API-avaimen tai vastaavan kirjautumismenetelmän, niin sitten sä annat sen sille. Mulla on tässä taustalla semmoinen mock-rajapinta, eli staattista testidataa, mutta se toimii täsmälleen samalla logiikalla, mitä oikea tilaustenhallintajärjestelmä toimisi, eli data sisään ja data ulos. Sen jälkeen voidaan mennä näihin skenaarioihin, missä määritellään eri parametreja, painetaan tuolta test production, saadaan tiedot tonne tulemaan.
Ja täällä me annetaan session parametreille avain, voidaan kirjoittaa siihen lyhyt description, että mitä se tekee, ja sen jälkeen tämmöisellä JSON-data-kielellä kirjoitetaan tähän, että mitä dataa me halutaan tuolta poimia. Eli tässä esimerkiksi me ollaan otettu toi tilausnumero, ja sen jälkeen kun mä otan tämän tilausnumeron tuohon, mä oon hakenut sen täältä kerran, niin sen jälkeen se AI-agentti osaa käyttää sitä. Eli tässä oli AI-agentti, joka kysyy tiedot, hakee taustajärjestelmästä, näyttää kuvina vaatteet, mitä olet tilannut, ja tietää, milloin sen pitää lopettaa hommat ja antaa homma sitten takaisin ihmiselle. Eli ei muuta kuin rakentelemaan AI-agentteja. Se on moro.